Jussi, mikä puuki? Mikäs tässä normaali torstai, nätti torstai päivä Saarijärvelle. Hirveät vaatteet päällä, mutta maski on hieno ja haisee ihan saatanan pahalle. Mutta mulla on mainio. Mitäs sulla käsissä? 2 täydenkympiä ja roskaleppaa, että nää katsotaan tätä. Joo. En voi sanoa roskailun kautta. 2 täydenkympiä elokuvaa. No niin, joo, että seuraava video on sitten roskaleffa-maratoni. Kyllä näillä mennään. Kyllä, jes.